Hei, morjesta kaikille taas sinne ruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Tän kertaisessa videossa luvassa on isoja miehiä ja hiki haisee. Nyt siellä joku luulee, että me ollaan rahtareitten grillijonossa, mutta ei olla, vaan me ollaan saavuttu tänne Laukaan satamaan seuraamaan Laukaan vahvinmieskilpailuja. Siellä on juuri käynnissä rekan veto, joten lähdetäänpäs katsomaan vähän, mille meininki näyttää. Käydään katsomassa vähän haistimassa tämmöstä raakaa voimafiilistä, jos muuhunkin tarttuisi tässä vähän se ruista ranteeseen. Lähdetään pyörimään alueelle. Nopeemmin vaan jalka käy koko ajan! Ja mennään vaan nyt! Leevi menee seuraavasta rekavetoa testaamaan. Meillä on kuitenkin se hyvä puoli, että tuolla on tuttu kuski, niin se vetää sillä pienellä pintakaasulla silloin, kun sä vedät sitä. Liikkuu yllättävän köykäisesti. Siellä mietitään, että jumaan kautta tuo rankka päivä. Aski kessua jo mennyt. Täymää! Nyt on kovaa vaan. Täällä on taas tupakan mittainen tauko ja sitten seuraava. Ei auta itkumarkkinoilla se. Se oli keihää heitteellä tuolla heittäytymisen loppuun. Pitkämään tyyliin. No niin, sitten on ensimmäinen laji rekan veto vedetty ja me, niin kuin me nähtiin, niin eniten se varmaan otti voimille tälle itse rahtarille, joka täällä rekan hytissä oikein istuskeli, mutta täytyy sanoa kyllä, että täällä on äärimmäisen kovaa tasoa. Tämähän on ilmeisesti joku qualifier-kisa, mistä karsitaan Floridaan ja täällä on tullut monesta eri maasta kisaajia. Ja tässä ollaan koitettu Leevin kanssa tehdä tämmöstä viiltävää analyysiä siitä, kuka on tämän kilpailun voittaja. Tuloksiahan me ei sen enempää edes tiedetä, mitenkä nää rekavedossa. Tietääkö Leevi, miten siinä oikein kävi? Kuka? Me ollaan kehottu vähän niinku tämmösen ulkoisen hapituksen perusteella Leevin kanssa, että kuka on semmonen the sikaniska, kuka voisi olla meidän silmissä se ykköspallen nouseva kaveri, mutta katsotaan, seurataan, kuka tulee sitten olemaan se, kuka kirkkaimman vie sinne Floridaan lähtee. No niin, sitten. Viikin punnerusta ja montako toistoa? 150 kiloa rautaa. Lähtee Pavel Hirti liikkeelle. Tästä tulee seuraavana vuorossa Jesse. Ei tänään. Ei tänään. Ui, mikä niminen koira? Se on Timo koira. Timo? Voitko Timo? Ei saa nauraa. Ui, mä voin pitää koiraa kohta, kun meet nostaa. Kyllä. Jesse, näytä pitää sun palautus juomassa. Tää on sitten kisojen jälkeen. Tää on semmonen palkkari, mikä otetaan tuolla rekaa hytissä. Kyllä. Ei osallistujana. Niin. Nyt on saatu paikalle Jyväskylän varsinainen vahva mies. Viime vuoden Suomen kolmanneksi vahvin mies. Kyllä. Kyllä. Siellä 150 tukki olisi nyt. Miksi mä aina sanon tukki, kun se on viikin punnella? Eikö se ole 170 kiloa? 150. Okei. Okay. No eihän se sit ois. Niin mä just mietin, että eka se mietti, että 170. En mä tiedä hirveen monta, mutta 150, joo. Kyllä mä sitten muutaman toiston ainakin tekisin. Kyllä, kyllä. Alle, alle! Kaasia! Up, champion! Ravumallin. Come on! Yeah, come on, come on, guys! Go, man, go! Ale, ale! On toi perkulle hurjan näköistä kyllä, tiedä, kun sä... Ne tekee väärinpäin sitä. Niin. Naama toiseen suuntaan. Pitäisikö käydä sanomassa? Että... Aloitetaan alusta koko kisa. Kyllä. Kukaan ei tajunnut, että... VTV-kö millä, niin aina ollaan toisinpäin. Niin. No sen takia me otetaan sitten. Lähetäis uudestaan nyt.
nähtiin itse mestari paikan päällä. Mä sanoin tuolla, kun oli menossa toi viikinkipunnerus. Ja ne punnerit, mä sanoin, että jos Anssi olisi täällä vuorossa punnertamassa, niin sit sille huuettaisiin, että ottaa hyvää mies nyt jalkoja mukaan, että sä punnertaa enemmän, niin se olisi sille, ei kun tää ottaa paremmin olkapäihin näin, kun oikein mehustelee tai lohtoa siellä. Niin. Mä sanon Elinalle, että jos me tullaan tähän Jussin viereen, niin mä varmaan joku YouTubeen sen jälkeen näin. Se on joka kerta. Joo. Te olitte reissussa. Joo, Kreikassa käytiin pyörättämässä. Joo. Oliko hyvä reissu? Oli, mahtava reissu. Että kyllä oli hienoa maisemaa. Että miten jumpat on mennyt? Ihan ok. Että pieniä loukkaantumisia nyt aina on, mutta pääasiassa aika hyvin nyt kulkenut. Että joka ikinen kerta, kun Anssi kysyy, että miten reenit on mennyt, niin aina ihan ok. Ihan ihme, että se on aina ehkä kilo kaksi pitäisi pudottaa ja aina mies on kovassa kunnossa. Että no joo, nyt kyllä nyt plussilla ollut, mutta niin ei millään semmoisella reilulla plussilla. Että semmoisella on niin yrittänyt painoa pitää tässä samassa nyt pitkän aikaa. Että kyllä, joo, hyvällehän tuo näyttää. Että no kiitos. Otetaan ehdottomasti jossain vaiheessa joo. Joku videon tympikat taas yhdessä. Niin, otetaan joku kerta, kyllä. Joo. Yes. Laittakaa ehdotuksia, että mitä kuvataan. Niin. No niin, sitten on seuraava lajina säkiheitto. Mitä Severi sanoo? Säkiheitosta. Olisiko tää semmonen laji, voisiko olla niinku realisti, jos itse pitäisi nyt mennä tonne kisaamaan, niin voisiko mahdollisuuksia saada? Tää on yksi niistä harvoista, mitä mä oikeesti haluaisin päästä kokeilemaan. En voi luvata, mutta haluaisin uskoa, että menis kaikki säkit. Täällä tuli selvästi tää sukkamies tuli nyt niinku voittajakandidaattina melkein ykköseksi. Mä tulin kateelliseksi, mä menin tänne takariin. Mä katsoin, että toisessa jalassa ei sukkaa ollenkaan, se on vaaleanpunainen, niin se maastoutuu tuohon tolleen näppäin. No niin, täällä on miettiniä näköisiä kavereita, seuraavana olisi sitten maastavetoa. Tää menee sillä tavalla, että ensimmäisenä aloitusrautana 300, sitten heti perään 320, 340, 360 ja viimeinen 380. Kyllä meikäläinenkin olisi miettelijän näköisenä. Hitto kun harmittaa, kun ei ole yhtään podaria täällä missään. Joo, kato. Kyllä, sieltä taisi yksi tämmönen podarikin löytyä. No niin, nyt on iloisen oloinen Besselin nostovuoro. Hurja aloituspaino, 300 kiloa. Sedi sinä jimit, onnohon, onnes kuvinko. Sedi sinä. Nyt on laitettu talkkia reisi. Nyt tulee. Katsotaanpa. Kyllä se oli oikeassa. Siellä on perkulle talkkia reisissä. No niin, ja löytyy meidän ensimmäinen 300 vetäjä. Maastavedon aloituspaino. Kevyesti. 320 kiloa. Sitten 320. Toinen toisto, 320 kiloa. Ja ylös! Hyvä! Kolmas. Sitten 340. Sitten! Vedä! Ylös se! Ai! Seuraavaksi 360 kiloa. Sanotaan, että siinä oli jo tekemisen meininki. No niin, ja sitten viimeinen päävastustaja. Nyt jos Severi sanotaan, kun tässä on 300, 320, 340, 360, 380, niin mitä sanot, paljon pitäisi olla ykkönen, jotta tämmöisen sarjan pystyisi ottaa, kun nämä putkeen täytyy nostaa? Kyllä se pitkälle yli 400 vetäjä täytyy olla. 40, 420 varmaan. Eli no, aika sen verran kovat raudat on tossa alla. Aika harvassa kuitenkin rupeaa kyllä, olemaan. Kyllä. Kyllä yllätyy, jos joku vetää koko sarjalle. Nikon ensimmäinen nosto. Aloitat 300 ja kevyesti.
Nyt oli köykäisen näkyy. 3.20 ja samalla tavalla. Kevyttä on! Kevyttä on! Ja siitä räjähtää! Joo! Eli! Seuraavaksi 340 kiloa. Nyt venoo joo! Vakaa kunnolla. No niin, 3.40! Kukku rautaa! Kevyt! Yes! Sitten! Nyt meitä! Ja sieltä! Helposti! Helposti! Menee vielä 3.60! Seuraavaksi 360! Nyt me keskitytään! Siellä keskitytään! Nyt käyttäytä Nikolle! No niin! No niin! Nyt lähtee yleisökin mukaan. 45 sekkaa aikaa. Tää on suorasta jännitys näytelmässä. 45 sekuntia. Ja sitten! Sitten mennään jo! No niin, nyt meillä on täällä tämmönen veikkaus käynnissä. Ei mitään käsitystä, mitä sieltä voisi tulla, mutta mitä sanoo meidän raati? 3.40 tulee. 3.40 jää puoleen väliin. Mä sanoin, että 3.20. Nyt tulee kaikki. Kaikki. Mä sanon kaikki. Ainakin melkein. Veilu laittaa kaiken panoksi. Mä vähän liettuvalle, se vettää nyt. Niin! Come on! Oho! 300 kuin paperia! Enää ei tuloksia vaihella. 3.20! Joo! Eppo! 3.40 seuraavaksi! Leivi sanoo 3.40 jää puoleen väliin. Tää näyttää niin vakuuttavalle, että kyllä sieltä 340 lähtee. Joo, joo, joo! No niin, kuka meistä on arvonnut oikein? 3.60! Come on! Fokus! Veto ja me veikattiin kaikki apäppeli. Seuraavana meillä on sitten tulosten julkaiseminen tässä meidän kilpailussa ja kukaan ei arvannut oikein. No niin, nyt kun tänne tosiaan samaan aikaan sattui myös Severi paikalle ja en tiedä oliko se niinku yllättävää vai minut se ainakin yllätti aika hyvin, kun viime vuonna sä tosiaan Suomen kolmanneksi vahvi mies noin vähällä harjoittelulla. Mut Severille sitä onkin sanonut, että se on varmaan tuo kaikki pohja, mitä Severi on tehnyt ja se monipuolisuus. Tossa just kysyi, että mikä on sulla semmonen vahvin laji noista vahvamiestouhuista, niin sä sanoit, että monipuolisuus. Elikkä niin, ei oo heikkouksia niin sanotusti miehillä ollenkaan. Mut toisaalta ei mulla oo semmoista ylivertaistakaan, niinku tuollakin on niinku selvästi huomaa, että ketkä on niinku niitä punnertajia ja ketkä on maastavetäjiä ja tälleen. Ne ottaa niistä niitä lajivoittoja, mutta no tuli mulla yksi lajivoitto sieltä viime vuonna, mutta muut oli sit semmoista aika perus sinne neljänsenä, viidentenä, niin se riitti sit. Miten sitten tänä vuonna? Teillä on kuviot vähän muuttumassa, teillä on onneksi olkoon perheenlisäystä on kiitos, tulossa. Kiitos. Ja se ilmeisesti aika jännittävästi sitten on osumassa tohon niin kun... No se on niin kuin aika lailla niin kuin yhtä aikaa niiden kisojen kanssa, jos laskettua aikaa miettii. Mutta en mä tiedä kuinka usein se nyt just sille päivälle osuu, mutta... Täällä on tuleva isä jo kovasti höpötellyt masun läpi, että ei nyt millään muulla väliä, kunhan oot terve ja pikkusen synnyt kisojen jälkeen, niin kaikki menee niin kuin oikein viimeisen päälle. Että miten kauan sä kerkisit treenaamaan? Niin jos miettii noita vahvamiestouhuja ylipäätänsä ennen niitä SM-kisoja? No periaatteessa 4 vuotta olin käynyt pelkästään salilla. Sitten mä niin kuin tammikuussa rupesin käymään kerran viikossa lajireeniä. Ihan vaan ei mulla ollut mitään suunnitelmia lähteä kisaamaan, mutta siitä se lähti ja sitten... Niin, tammikuussa aloitin ja sitten elokuussa oli kisat. Joo. Sillain se meni niin kuin tolleen lyhyesti. Eli siellä nyt, jos joku aloittelija miettii, että koska voisi olla realistinen lähteä esimerkiksi Suomen vahvimpaa, niin siitä voi ottaa osviittaa, että
jos sanotaan vaikka niin kuin kesällä ei koskaan kannata reenaamista aloittaa, vaan syksyllä, niin sitten pari vuotta siitä, niin mitallisijoja voi lähteä ihan realistisesti hakemaan. Että. Ei vaan. Tafferi Oton kanssa meidän pitäisi lähteä kuvaamaan yhdessä näitä vahvamiestouhuja. Mä pääsen lähteä kokeilemaan niitä Severin opastuksella. Ja sitten sinne tulee kameran taakse itse editointi- ja kuvausvelho Otto. Niin katsotaan, että minkälaista matskua siitä oikein saadaan aikaan. Niin kyllä mä nyt ainakin tuo Severi, jos se Suomen kolmanneksi vahvi on, niin tässä on kuitenkin minä ja Leevi ollut vielä eessä. Kyllä, niin, kyllä. Katsotaan, että mitä sitä oikein tulee. Mielenkiinnolla ootan. Kyllä, joo. Siitä tulee hienoa hommaa varmasti ja mukava päästä kattoon ja testailemaan näitä eri lajeja. Niin. Täytyy sanoa, että tässä oli kyllä niinku vedoissa semmonen, siinä oli eniten fiilistä oikein. Kun komeesti kulki kyllä. Että. Se meni kyllä hyvin. Joo, siinä oli yleisökin oli oikein kunnolla mukana. Se oli ennätys, kun mä oon salilla vetänyt 350, niin se oli ennätys vielä tommosen sarjapäätteeksi. On se hyvä, jos miettii tommosen sarjan päälle vielä. Tuo, että joo, tosi hyvä. Mites muuten on mennyt nää kisat? Tasomittarinahan nää toimii. Tiedetään mitä ensi kesällä tehdään. Että. Kyllä. Joo. Tämä on ensimmäinen kesä kun kisaa, niin mä 9 kuukautta näitä lajeja tehnyt. Niin. No siihen näin, hyvällehän tuo näyttää. Joo, aina mikä meni rekanvetoon meni hölmöilemään, kun yritin erilaista jalkatekniikkaa kuin mitä on reenannut. Niin. Joo. Se meni vähän pieleen, mutta ei se mitään, että näistä oppii. Mites tää laji nyt seuraava sitten? Jännittää. Joo. Hyvä siitä tulee, hyvä tulee. Merkkari jossa on, niin sitten mä oon tosi nopeimmassa muissa. Joo. Nyt jos ei kuvi, niin on jo ihme. No niin, täältä löytyy Järvisen Mikakin. Oot sä ollut täällä niinku hommissa tänään? On kyllä tää ihan rennistä käy. Joo, no varmasti. Mulla riittää puolet noista painoista. Niin. Ja näin on saatu Laukaan sataman vahvin mies kilpailut päätökseen. Tämmönen pieni yhteenveto kilpailuista. Täytyy kyllä alkuun sanoa, että kiitokset Veli-Pekka Kauhaselle sekä Malisen Jarkolle, jotka oli kilpailut järjestänyt. Todella hienosti tapahtuma hoitanut ja mahtavaa, että saatiin ihan kansainvälistä kisaajaa myös mukaan. Ja tässä vaiheessa kyllä sanon kaikille, kun vastaavanlaisia tilaisuuksia tapahtumia järjestetään, niin ehdottomasti rohkeasti vaan paikan päälle katsoa. Tuokin täysin veloitukseton tapahtuma ja täytyy sanoa, että tämmöiset vahvamiestouhut varsinkin on tosi semmoista yleisöystävällistä, mikä liveenä on huomattavasti miellyttävämpi kattoo. Ei se fiilis niin välity siitä kameran takaa tai kameran välityksellä, mitä sitten taas on, kun sitä liveenä pääsee seuraamaan. Lajeja nyt ei hirvittävän paljon tullut kuvattua, akku meinasi tuossa loppua ja täytyy sanoa, että tämä video on enemmän ehkä tämmöinen kooste, perusperseilyä, mitä nämä mun videot yleensä onkin. Siellä oli kuvaamassa tämmönen Valtteri, joka pitää semmoista kanavaa kuin Votes Heavy Things. Mä uskon, että sinne tulee tosi paljon noista eri lajeista materiaalia, jotenka suunnatkaa sinne Voten kanavalle Votes Heavy Things ja ottakaa kanava tilaukseen. Näette varmasti sieltä sitten enemmän näitä itse lajeja. Mut hei, jos et oo kanavaa vielä tässä vaiheessa tilannut, klikkaa ihmeessä tilaukseen ja mennään taas ensi kerralla. Se on morjes.